Kaisa Hilska, Karjataidon tilan emäntä Liedon asemalta Paattisten kylästä. Ja meillä on täällä Karjataidon tilalla sekä lampaita että nautoja. Lampaat on Gotlannin turkislampaita, Suomen lampaita ruskeana värinä ja sitten turkisristeytyksiä. Ja sitten meillä on Suomen karjaa ja muutamia karjahevosia ja paimenkoiria ja laumanvartijakoiria täällä tilalla. Meillä ollaan luomussa, eli eläimet sekä syö luomuruokaa ympäri vuoden että laiduntaa sitten luomualueilla. Ja maisemanhoitolaidunnosta harrastetaan kesäisin, eli meillä on 2 semmoista päälaidunkohdetta, joista toinen on Kuralan Kylämäen museoalue tuolla Turussa ja toinen on sitten Nautalakoskella Nautalan kartanon takana olevat vanhat laidunalueet. Meillä on täällä Karjataidon tilalla pieni tilapuoti, joka on auki aina tilauksesta. Välillä ilmoitellaan tuolla paikkakuntaryhmissä sitten Facebookissa myös. Ja meillä on täällä sekä näitä Karjataidon tilan kauniita taljoja myynnissä, villatuotteita, että sitten saa sekä karitsan lihaa luomuna että luomu Suomen karjan lihaa. Ja pakastetta saa ympäri vuoden ja tuore eriä tulee sitten aina muutaman kuukauden välein. Nuorimmainen. Oho. Tuolla saa vähän kuivaheinää sitten telineeseen, niin saa päivä ulkoilla. Joo. Ja sitten